Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Godbury ja sinä et niin hyvässä kuin pahassa. Mä oon tällä hetkellä vanhan Naantalin kaupassa. Ja täällä on hintavia tuotteita. Täällä on esimerkiksi joku lutokuppi, 35 euroa. No problem, kuka tahansa siitä sen verran maksaa. Tämmönen joku ilmeisesti mikirikuppi on 39 euroa. Täällä on joku tukkimokärry 260. Mikkihirisätkynokke 120. Mikä toi olikaan? En mä muista ton nimeä. 59 euroa. Hullut hinnat. Sitten joku mikkihiri höskä. Tonni 290. Viimeinen valmistus lopetettu tosin, mut silti yli tonni. €129, 140 piparipurkista, 65€, 85€. Kivat hinnat. Sitten täällä on jonkun sortin Titanic-näyttely. Tää on kyllä oikein hieno tää. Tässä on niinku kaikkea Titanic-kamaa. Ja sit White Star Linein niinku alkuperäisiä juttuja, viinikarahvia, kahvilautasta ja kahvikuppia ja majarukkaa ja veistä ja kaikkea tämmöstä. Kopio Titanicin toisen luokan karamelliastiasta. Aika hieno näyttely kyllä, mut siis jumalauta näitä hintoja. Ja varmaan te kuulettekin tän musiikin. My Heart Will Go On, Celine Dionia. Kyllä te varmaan sen kuulette. Joo, kyllä te siitä jotain kuulette ainakin. Mut kumminkin, ei mulla tässä muuta. Morjens.